Edessämme on jälleen uusi kausi ja uudet kujet. Emme saa antaa viimevuotisen kutosdivariin putoamisen masentaa mieliämme, vaan lähdemme tämäniltaiseen otteluun rintakaarella ja voitto mielessä. Joukkueemme on saanut hieman ulkomaalaisvahvistusta. Alaskan Farmiliigasta varsinainen kynämies Mr. Beginning. Hello everybody. Tämän iltainen taktiikkani pohjautuu Napoleonin ja Hitlerin sotasuunnitelmiin sekä myös Raatentien taisteluihin. Me emme lähde turhanpäiten hyökkäilemään vastustajan alueelle, vaan annamme kiekon heti aloituksesta vihollisille. Siirrymme kilpikonna puolustukseen. Ja kun vihollinen lähestyy omaa siniviivaamme, hyökkäjät luistelevat laidan kautta ja iskevät vastustajan selustaan mielellään poikittaisella mailalla. Tällä välin puolustajat lymyävät piilossa maalin takana ja näyttäytyvät viholliselle vasta, kun he saavuttavat meidän maalialueemme. Mikäli ne kuitenkin saavat kassin, läski Salonen vaihdetaan luukulle. Onko kysyttävää? Antanko mä sulle muuten, Esko, ihan oman urheilujuon? Ei tarvi. Hei kuule, älä pistä Kalle enempää, se on koko Vilmon viimeinen teippi. Juu, oo ja piisaa. Hei, hoidetaan homma kotiin. Saatana, näytetään ne. Laidat kiinni. Kypärän päähän, poika. Hyvä meillä. Yritän ensin. Raipe on auttaa. Hyvä sun. Ei sun mene jääviä. Good ice hockey. Yeah, fuck. Thank you very much. Let's fuck! Hey, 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 hey. Hyvä jätkä, kiinni vaan. Parturiin huomenna. Tää on meidän peli.